Myöskin peli on ollut hieno, viihdyttävä. Nyt se vain vaatii sitä Leijonien huipennusta, sitä rankkarikisan voittoa. Sitä se vaatii. Ja onko Ville Peltonen, Suomen joukkueen kapteeni, ensimmäinen aloittaja? Ville Peltonen, joka on uurastanut. Hän on 12 kertaa MM-turnauksessa mukana. Vielä visiiri kuivaksi, silmät kuivaksi ja katse teräväksi. Ja näyttäisi siltä, että Peltonen olisi suomalaisaloittajana. Ville, joka on tehnyt näissä 12 turnauksessa 33 maalia, antanut 42 maaliin johtanutta syöttöä. Nyt on yksi jälleen mielenkiintoinen vaihe hänen urallaan, kun rankkarikilpailussa ratkaistaan pääsyä viimeiseksi välieräjoukkueeksi. Ei viimeiseksi sillä tavalla, vaan 4. välieräjoukkueeksi. Maalivahdithan tässä ovat tietysti paljon vartioina. Maalivahtien täytyy onnistua. Nyt on sitten kokemus vastaan nuoruus. Kari Lehtonen, 23-vuotias Atlantan maalivahti vastaan 31-vuotias Carolinan John Graham. Molemmat ovat pelanneet vaikeasta pelistä huolimatta kelpo ottelu vaikeasta pelistä sikäli, että varsinkin 2 erässä laukauksia ei juurikaan tullut, mutta sitten kun tuli, niin kiekot menivät häkkiin. Ja sitten kotikatsomo peukut pystyyn. Ville Peltonen, 33-vuotias Florida-pelaaja, aloittaa rangaistuslaukauskilpailun. Ja se lähtee tästä liikkeelle. Ville Peltonen, ensimmäinen suomalaisampuja, ja John Graham tulee vastaan. Mikä on Villen ratkaisu? Villen ratkaisu on se, että hän epäonnistuu. Ville malttaa mielensä, mutta ei. Loppuun saakka se ei riitä. Hyvin hän vie sivuun ja sitten lähtee nosto, mutta ei mene maaliin. Yhdysvaltain aloittaja, tämä nuori puhuttu Phil Kessel. 20-vuotias Bostonin pelaaja, joka nyt sitten varmasti urallaan on aikuisten kisoissa ensimmäistä kertaa huikeassa paikassa. Kärppä Lehtonen näyttää, että olet Kärppä! Ja Kärppä on Kärppä! Hän torjuu myöskin. Ensimmäiset laukojat ovat epäonnistuneet. Haluaa missata tätä loppuhuipennusta. Petteri Nummelin Minnesotassa hienon kauden pelannut, vaikka se oli vaihteleva kausi. Jalka näyttää olevan kunnossa ja laita Petu. Laita nyt häkkeen! Ei onnistu, vaan Graham on maalillaan edelleenkin muurin lailla peittämässä. Siinä on Suomi käyttänyt 2 tehonyrkkiään ja Petun laukaus ei onnistu. Se menee suoraan ohi maalin ja tällä tavalla jännitys tiivistyy. Seuraava yhdysvaltalaisratkaisija. Hän on yksi joukkueen parhaita pelaajia ollut tähän mennessä, Lee Stempniak. St. Louisin pelaaja vastaan Kari Lehtonen. Mikä on Stempniakin ratkaisu? Ei ole ainakaan maali, koska Lehtonen on kuin muuri siellä myöskin. 2 paria menty, ei maalia. Seuraava potilas kutsutaan areenalle. Valtavasti ottelussa raatanut Mikko Koivu. 24-vuotias Minnesota hyökkääjä tulee sieltä ja vie kiekon ja ei onnistu hänkään. Näinköhän tässä yhdellä laukauksella tämä ratkeaa. Graham peittää, molemmat maalivahdit ovat olleet tarkkoina. Sitten tämä New Jerseyn Jack Parisei. Tällä kaudella hienon kauden siellä pelannut 31 häkkiä tehnyt, lähtee aika hitaasti liikkeelle ja Kärppä torjuu loistavasti. Peittää tämänkin tilanteen ja maalivahdit molemmat ovat olleet vakuuttavassa vedossa. Hitaasti hän tulee sieltä, mutta Kärpän hanska heilahtaa. Se heilahtaa niin kuin Pyyten hanska pitää heilahtaakin. Edelleenkin maali on tekemättä. Sitten isketään kehään Tuomo Ruutu. 1-0 maalin tekijä. 4. laukoja ja 5 paria siis ensin. Tuomo Ruutu liikkeelle. Meteli yltyy Hodinkassa, meteli yltyy kotikatsomoissa. Ja nyt siellä sitten vielä jotain epäselvyyttä on. Onko siellä järjestyksessä epäselvyyttä vai mitä siellä on? Katsotaan nyt sitten.
niin näyttäisi olevan, että Winneborg käy viittaamassa, että tämä järjestys ei ole nyt se, mikä on ilmoitettu toimitsija pöytään, vai ei. Siellä vaihdetaankin näköjään tilanne niin, että tämä on sellainen asia, mitä nyt ei ainakaan tästä nopeasti säännöistä löydy, eli se jatkuukin niin, että vaihdetaan 3 laukojen jälkeen niin, että Lehtonen meneekin häkkiin. Eli Kärpän pitää torjua, vai meneekö se uusiksi tämä Parisein laukaus? Nyt täytyy sanoa suoraan, että nyt en tiedä, mutta seurataan tilanne kuitenkin, koska Parisei on siellä uudelleen ja Kärppä Lehtonen on siellä uudelleen. Ja nyt sitten tilanne on tämä. Oliko se niin? Nyt täytyy, tosiaan se taisi olla niin, että se jostain syystä nyt uusita, ja nyt täytyy sanoa kyllä, että nyt ei ole ihan varmuutta siitä, mikä on tilanne. Mutta se on varmaa, että Tuomo Ruutu tulee seuraavana laukojan paikalle. Tuomo Ruutu vastaan John Graham. Ja Ruutu ottaa tiukat vedot, lähtee liikkeelle rennon rauhallisen näköisesti ja laukoo ohi. 4. kuti. Ja kyllä siinä on Graham loistavasti mukana, kun sitä tästä takakantista näkee, ei siitä minnekään pääse. Phil Kessel toistamiseen, 4. laukaus toistamiseen, Kessel siellä, Kessel laukaus ja Kari Lehtonen on ilmiömäisen vakuuttava. Ja tehkää nyt pojat se maali, tehkää nyt se maali. Jere Lehtinen 5. suomalaisessa laukujana, Dallasin kokenut hyökkääjä. Nyt on Jere paikka iskeä. Ja sinne menee! Lehtinen iskee yläkulmaan maaliin! Lehtinen iskee yläkulmaan maaliin ja se menee sillä tavalla, että Parisei kävi siinä 2 kertaa vetämässä. Ei siinä mitään uusintoja tarvittu ja Leijona miehistä menee välieriin. Jere Lehtinen lyö kiekon yläkulmaan. Viimeisenä laukojana Lehtinen lyö kiekon yläkulmaan. Olipa ihmeellinen sekava tilanne siinä välillä, mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Nyt ei tee todellakaan yhtään kipeää. Tämän jännitysnäytelmän jälkeen Suomi on välieräjoukkue. Jere Lehtinen maalintekijänä vielä kerran. Nauttikaa, ihailkaa. Jere kiekon sinne yläpesään. Värinä kuuluu kotikatsomoihin saakka. Suomi menee vaihtelevien, jännittävien, huikeiden vaiheiden jälkeen 4 parhaan joukkoon. Siellä on tulossa vastaan Venäjä, mutta se on sen ajan murhe. Nyt